Mun nimi on Tomi Maanuja. Mä oon maalivahti, 26-vuotias, joka asustelee tuossa bingotalossa. No kyllä toi aika hieno tollanen kommunion, että siinä vähän tää yksityisyys ja aina vähän vähemmälle siinä vaiheessa, kun aamukahville hypätään ilman mitään paitaa. Mä oon syntynyt Espoossa, mutta futiskoulutuksen mä oon saanut Vantaalla. Vantaan jalkapalloseura on mun kasvattajaseura. Ja siellä sitten on saanut sen jalkapallokärpäsen pureman tarpeeksi vahvasti, että tältä edelleen ollaan. No, tossa oli ilmeisesti sellainen juttu, että toi Vilmosen Mikko taisi lopettaa, niin se tuli saman tien soittoa mulle. Ja aikaisemminkin oli ollut jotain pientä kiinnostusta ja oli helppohan oli sanoa kyllä. Jos ajattelee, että etelän talvi on sitä, että on -5 ja seuraavan päivänä +5 ja sitten taas takas -5, kyllä tämä on huomattavasti mukavampi, että se on -5 joka päivä tai vähän enemmän. Mutta ei se oikeastaan lapsiperheellisenä hirveästi arki muuks muutu. Mä oon sanonut tämän aikaisemmin ja sanon edelleenkin, että ainoa mikä vaihtuu on se City Marketin koko, missä käy ne keskitetyt ostokset tekemässä. Tavoitteena mun jalkapalloille on luonnollisesti saada elää edelleen sitä unelmaa, mitä mä oon saanut jo elää tässä melkein 10 vuotta. Jalkapallo on vienyt mua vähän ympäri maailmaa ja tässä on tullut nähtyä yhtä sun toista. Mä lähden vaan siitä, että suorittamaan ja toivottavasti auttamaan joukkuetta omalla työpanoksella. Siinä vaiheessa, kun koko joukkue onnistuu ja ylittämään itsensä siinä vaiheessa, me tiedetään, että kyllä me aika korkea siellä taulukossa voidaan olla. Ensi kesänä tulkaa katsoa meidän ropsia, myös teidän ropsia.